Torikopla on big band. Se soittaa kaikenlaista jatsia. Jatsia ei voi opettaa, mutta sitä voi oppia. Synkoopin keskimmäinen ääni on lyhyt. Paitsi jos se on pitkä. Ja pitkät äänet soitetaan loppuun asti. Trumpetin soittamisessa tärkeää on. Soittaa hyvin. Hyvin soittaminen on tärkeää, koska se kuulostaa hyvältä kuuntelijan korvaan. Trumpetti kaikessa kirkkaudessaan paistaa kuulijan sisälle, sydämeen, käy läpi kehon, varpaista aivan viimeisiin kaksi haaraisiin asti. Torvikopla tarjoaa teille tasavuudia.